No niin. Jees, me ollaan Agilityn kanssa yrittämässä tavata jossain. Se on vissiin yrittää ainakin tulla tänne päin. Mistä päin sä nyt niinku oot? Onks sulla mitään käryä? Google voi ton Novisoparin välis. Okei. No mä oon niinku Novisoparin ja Starisoparin välis siitä. Mä kyllä tiedän mistä. Pitäskö me käydä aika kattoo toi Novisopari? Mä tuun sua sinne vastaan. Joo. Itse asiassa me nään sen jo. Ai näet. Okei, no mäkin nään sen taas näin. Kummal puolella, kun sä katot sieltä siihen Novisobariin, niin kummal puolella tietä sä oot? Oikea. Okei, joo, mäkin on sitten samalla puolella tietä, mä tuun täältä. Toivottavasti tää FPS nyt vaan, tää on vähän niinku helveti alhainen. No, mä pystyn kyllä pelaamaan, mä en tiedä miltä tää näyttää sen videolla. Okei, kyllä mä joudun, itse asiassa joo, mä vedäkkiin ton. Mhm. Oot sen, missä sä siis, sä oot nyt tässä Novisobarin lähellä? Joo, menin oikeastaan ohi jo. Ahaa, onkohan mä sitten... Voisi olla jossain... päin missä säkin oot. Tässä on tämän pien mettä, jossa on tommonen hirvi... hirvitorni. Missähän päin se on? Kun mä oon nyt niinku tän Novisobarin pohjoispuolella periaatteessa. Kettu tuon zombi. Ootsä kans siin pohjoispuolella? Kolme zombi. Mitä? Yhtäkkiä vaan pamahti tohon eteen kolme zombi. Ajaa. Missä hei tossa sä oot? Menin sit tietä niinku... pohjoiseen. Olit sä niinku sen pohjois... Joo, pohjoispuolella. Okei, nyt mä näen tossa on tommonen pikkuplentti puuta, mut mä en tiedä ootkohan sä... No, mä tuun kattoo sieltä. Mä juoksen tästä tiellä. Juokset tiellä? En tiellä, mut siis tien vieressä. Pohjoispuolella? Jossi... Joo. Okei, no mäkin on niinku pohjoispuolella. Oot sä niinku näiden... Tässä on näitä virtalinjoja. Joo, minä näen sen. Mä oon niinku yhden semmosen virtalinja paljon, tai semmosen pömpeli vieres nyt, juokse ihan tässä keskellä peltoa. No sit minä varmaan näen sen nyt kohta. Mä oon niinku just tän Novisobarin pohjoispuolella, basically. Venasihan se... Joo, mäkin. Itse asiassa, nyt kun sä katot oikein vasemmalle. Vena. Minä näen sinut. Sieltä tuo pellon keskellä. Joo, mä näen sut, mä katon sua kiikareilla. Älä ammu. Ei mua kuten. Ai niin joo. Tuva tänne. En mä uskalla, että on zombi välissä. Kierrä se. Miten liiroit? Meikäläinen kattoo, kun sä tuut sieltä. Vittu sä niin dräkäät joku sen koko kylän zombit tänne. Come on here boy. Come on. Come on. Tuo mä näen, kun jätkä juoksee. Nyyyy. Jätkellä on shadesit pääs. Kyllä. Noin. Joo, no niin. Kävit sä muuten siinä hirvimestossa? Joo, ei kun se ei sen käynyt, kun siinä on ne kolmat zombia, eikä mulla ole kuutta. Aa, no joo. Käypä kattoos. Tuu tänne. Okei. Jei. Missä se niinku oli? Tästä suoraan eteenpäin. Ahaa. Okei. Okay. Olisiko se ollut... Niin, tonne päin. Joo. Tuo se itse asiassa näkyykin. Nyt tässä on kopeut zombeja. No, pistetään ne mataan. Mulla on crossbowis vissiin yks panostyyli. Heitäpäs makaronia vähän... pastaa. Hitto tää lakaa. Mitä mä pystyn antaa sulle... Ootas open. Onks mä niinku ninjata sulle tästä vaan tavaraa? Vissi. Noin, mä annoin sulle yhden panoksen. Onks sulle tää? Mä voisin ottaa kokiksen. Mä sen annoit jo. No mä voin antaa sulle kokiksen. Ei tarvi. Eikä. Ei sitten. Okei. Selkä ja annoit jo. Ai kokiksen. Niin tästä mä löysin tän jostain, kyllä mä muistas sellaista. Okei. Niin missä se nyt oli se? Tuo, onks tossa? Nyt sun pitää kattoo kiikareella. Itse asiassa et antanut mulla mitään. Häh? Eikö se meni sinne sun bagiin? Joo, tossa. Se kojote bagiin. Tuplaklikkaa. Miksen mä voin ladata sitä? No ku se on siellä sun bagissa, sun pitää ottaa sun inventoriin. Tuplaklikkaat sitä sun bagiin ja sitten siirret sieltä sen lippaan tonne niinku vasemmalle.
Jaa, jaa. Ja mullakin meni hetki aikaa, kun mä tajusin to silloin. Onkohan mulla muuten yhtään... Eikö hetkinen, on... Katos. Kadada. Muuten tota, mä en tiedä miten sinne mennään pistooli kädessä. Se no. Toi ladderi kiipeys kusee jotenkin, jos on pistooli kädessä. Miten mä saan asian pois? Mä en ole ihan varma. Hei, onks tossa sulle... Hetkinen. Mä tuun ylös. Tuu vaan. Mistä tää kiipeä? Juoksee päin vaan. Joo, sun pitää niinku... Niin joo, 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 joo. Täällä on sulle soda. Soda can, sitten bandage ainakin. En mä tajunnutkaan. No niin, nyt sotti kädet siihen. Joo, tossa. No tossa on joku patrol packi, mutta et sä tee sille mitään, kun sulla on sama packi itelläs. Siinä on sulle ainakin soodaa ja bandage. No ei hemmetti, tossa on zombi. Katos. Onkohan mulla nyt te... Mitä gem lightit on? Mitä? Gem light. Mulla ei yhtään panosta. Se on niin kuin semmonen yöllä valasee pienen alueen, mitä pystyy pitää kädessä. Tota, tapetaanko tästä nää zombit? Kyllä. Siitä vaan. Miks tänne heittää mun tavaraa pois koko ajan? Ei mutta täysees. Sun pitää, no tuplakikkaa siitä bagista, sit sun kojotebagista, niin sä pystyt sit pistää sinne kamaa. Ai ai, joku lyö minua. Mitä hemmetti? Kuoliks me? En. Et toki. Ei hitto! Nooo! Meikäläinen... Hetkinen. Meikäläinen bleedaa! Nooo! Hei, minkä takia mä en pysty... What? Minkä takia mä en pysty... Tuolla on safkaa täällä jätkällä. No, meikäläinen menee ladut talas, niin mä ehkä siellä pystyisin... Eikö bleedaan pahan? Paskaa! Mun pitäis saada vähän niinku kohta... Minkä takia mä en oikeesti pysty... Tuut tänne, pystyt sä bandakeen mut. Mä en nyt pysty syystä tai toista bandakeen itteeni. What? Vaikka mulla on kyllä kamaa bandakeen tossa 3 kappaletta. Mitä hittoa. Noita tonne vielä. Joo. Mitä? Minkä takia mä en pysty? Tuu tänne. Ootsä... Tää taas juokse. Vai shifti, 2 kertaa näpäätä shifti. What the hell, mä niinku... Ei, tää juokse. Tai paina shifti pohja. Onks sulla jotain damagea, jos sulla on joku jalkapaska? Pystyt sä bandakeen mua? En mä tiedä. Mitä hemmettiä? Minkä takia mä en pysty bandakeen? Nyt mä saleen kuolen vittu tohon verenhukkaan. Mitä helvettiä? Onko toi joku infection tai joku vastaava? Mulla ei oo mitään käryä. Pystyt sä niinku... Antaa mä en pysty juokseen mihkeen. Onks sulla semmonen tota... Niinku... Tos oikeella ton naama yläpuolella joku rikkonaisen luun. Ei. Mitä sä painat shiftin pohjaa? Tekeekö sä mitä? Mä en pysty bandakeen itteeni. Ja mä tipun ihan just, mulla on 3... Mitä helvet? Ei hetken, tos bandage. Aha, se piti nyt ottaa tuolta. Bandage! Yes! Nyt mun pitää ottaa... Mulla oli salee painkillereitä. Take morphine. Ei täällä ole tyhjää kokis tölkkeä. Okei, morfiini ei näköjään auttanut. Onkohan mulla jotain muita painkillereitä täällä? Pumppaat itse täyteen morfiini, kyllä se pikkuveli alkaa auttaa. Mutta kun tää nyt tärisee ihan huolella, kun mulla ei oo, musta tuntuu, että mulla pitäisi olla jotain muita painkillereitä. Ei saakeli, mulla vähän. Pystytköhän sä antaa mulle mitenkään? Mä muistan, että oliks täs silleen, että jos pystyis jotenkin antaa verta toiselle, mutta en mä tiedä. Mulla on nyt 2700. Varmaan oikein laitteen. Mulla on nyt 2700 verta, voi saakeli. Ja sit tää jätkä, mä oon ihan blureissa ja tää tärisee ja mä en niinku nähty yli mitään.
No, helppo. Oho. Mä itseasiassa voisin... Mä tiedän, että safkasta saa ainakin vähän se... Mä otan tosta safkan nopeasti. Venä. Mitä? Ei tässä ole kuin bandage myself. No sulla oli sentäs se, mulla ei ollut sitäkään äsken. Siis oikealla kyllä. Häh? Oikealla. Hiiren oikealla painot siitä bandagesta. Niin joo, siis kyllä mä sain, mutta kun yleensä on ollut silleen, että kun vetää ton rullalla vaan, niin siihen heti tulee bandage myself. Tonne niinku vasempaan. No koitit sä sitä? Jos kyllä mä nyt on siis bandagennoja saanut itteni, mutta... Joo. Tää vaan nyt kun mulla on niin hemmetin vähän verta, niin tää jätkä vähän trippailee, mä en näe niinku mitään melkein. Tästä on ihan blureissa ja sitä tärisee koko aika ja... Noho, no mennään nyt sinne tota Stari... Stari mikä toi on, Stari Sober. Juu. Niin. Saadaan sieltä ehkä, toivottavasti sieltä löytyis penkille, et morfiini ei näkään nyt auttanut. Morfiini vissi auttaa, jos on luita paskana, niin se vähän kestää niitä. No, open up. Niin katon, onks mulla mitään. Onks se, hei, onks sun muuten, oot sä syönyt pain? Mun painkillers. Ei, vai ei, nosta mut ylös, oi saatana. Mistä me nostan? Rullaa siitä hiirestä, mun mielestä siitä pitäis tulla semmoinen joku, että mä en tiedä mitä vittua siinä pitäis. Check pulse. Onks se jotain? Pulse ei strong. Ei saatana. Drag body. Oi, nyt mä nousin ylös, mutta... Vittu, mä tarviin vissiin verta tai jotain, en mä tiedä. Oota, mä katon, mä otan sulta. Mä annan sulla sen... No, tos... Joo, anna... Sun pitää vissiin pistää se tonne backiin, et... Eikö se on nyt sulla vissiin? Onko? Katos... Joo, painkillers. Katos tohon noin... Take painkillers. Voi vitun vittu. Musta tuntuu, että se on vasen takia, kun mulla on niin vitun vähän verta. Mä nyt syön tosta vähän se. Mulla on vissi safkaa pitäis olla aika paljon. Kun mä tiedän, että safkasta pitäis ainakin vähän saada verta aina. No, on tuo sairaalas, isoissa kaupungeissa voi mennä sairaala. Mä nyt sain 3000 HP. No se voi olla, että meikäläinen tuupertuu tässä aina vähän väliin. Mutta sä saat vähän nostella mua sitten. Jee. Ja nyt mä, tää on vittu takia siistin näköistä. Tää on ihan harmaa tää mun maailma. Ja sitten blurailee koko ajan ja tärisee jätkä. Oi saakeli. Taas tää juoksu kuusee, me muuta kuin juosta ihmettä. Okei. Tuossa on niinku täällä vasemmalla, tällä puolella tietä, missä me ollaan, niin on se tota, marketti. Siellä sais kyllä olla joku veripussi tai jotain vastaavaa. Ei saakeli, saakeli. Nyt tossa pihassa on aika paljon zombeja. Okei, mennään vähän tänne päin. Se oli mun mielestä aika lähellä, tuota, tuolla jossain on kirkko, se on vielä vähän matkaa sinne mestoille. Tossa on, no joo. Ei huhhuh. Oot sä missä on, sä tuut siellä. Joo, jos mä, vähän pitäisin ritsää silmiä, et näkisit sen, mitä mun binokulaarit sanoo. Voisin niillä kiitosta, et näkisikö niillä yhtään paremmin. No, eipä oikeastaan. Mä joudun kyllä kohta katsoa, jos sieltä löytyy safkaa, niin mä vähän syön tota... Syön sitä sitten. Siitä aina saa pari sataa verta, mut... Mulla on... papuja. Niin on mullakin vähän, mutta... Ei vitti liikaa tuhlaa. Mä kyllä tiedän, mun mielestä toi blood pitäis niinku... regeneroituu itekseen, kyllä nyt sydän pumppailee sitä verta sieltä. En minä tiiä. En minä tiiä! Joo joo. Sano vaan, jos mä juoksen jossain liian lähellä zombiin, niin mä osaan varoa, mä en oikein enää. Mut nyt on hyvä, ei ainakaan enää framerate droppaile, kun ei oo paljon piirrettävä. Tuo näkyy kirkkoa jo vähän se. Okei, se on vähän siinä... Just periaatteessa ennen kirkkoa taisi olla, jos mä ihan väärin muistan. Siinä on semmonen iso muuri edes käytännössä, missä oli yksi reikä, mistä pääsee just hyvin siihen marketin pihalle. Tuo mä näen mitään tonne. Joo. Ootas nyt. Nyt voitais hiljennellä. Joo. Mä en tiedä, onko toi kirkko?
No on toi kirkko. Keskellä tuota kaupunki. Joo, mä en oikein näe. Tota. Missähän itossa se oli nyt? Näkis vähän paremmin, niin hetkinen. Ei huoo! Mä haluan kirkon eessä on yks. Eikö niin, tossa on zombi. Kirkko? Ootas, mutta mulla on pakko katsoa vielä kiikareilla. Mä en niinku oikeesti näe, erota näitä. Tää taitaa olla kirkko. Joo, tää on kirkko, joten se oli täällä vähän oikeella puolella. Mun muistaakseni. Joo, se taitaa olla. Sanoppa, jos mä menen jonnekin zombien eteen, koska mä en. Koht, tulee zombieista. Ko tossa. Perhana, mitä joo, mä en tajun, miksi me voi juosta muuta kuin ihan täysin. Paina X, se pitäis mennä kyykkyyn. Niin, nyt mä oon kyykyssä, mutta mä vois silti mennä kovempaa tässä kyykyssä. Okei. No, sittenhän mennään rauhallisesti. Jep. Ei nyt helpota yhtään, että mä en näe ja mun pitäisi tietää, missä se on se mesto. No näin, sitä mennään eteenpäin. Pitäis saada johonkin vähintään 6 000 toi veri, niin ei olisi ihan näin tripeestä jäädä. Mulla on 9 000. Joo. No. Mulla oli se joku 11 000 tossa noin ennen kuin se alkoi vähän vuotaa. Vitsit. Olisikohan se toi se? Ei hitossa, missä se nyt oli? Tiedän, että se on täällä, koska mä täällä kävin luuttailemaan melkein nämä kaikki kamat. Tässä on kaivo, saaks sit vettä? Saisko? No ei, ei saa. Eikö? Joo. No tos mulla vissiin. Eikö pystyypähän? Laita tota oikealla klikillä siitä sun me inventory, laita water bottlesta oikealla klikillä ja fill water. Joo. Tässä on näköjään tehty ilmeisesti, on kanssa tehty tarkoituksia tolleen, että ne ei enää kerro mitä sit. Perhana, kun mä en näe. Mä en tästä yli. Paina V-tä, niin se menee yli. Juu, tiiä. Kuulosti vaan, että zombi on ollut takaa, mitä se vissi on. No tästä tieltä on periaatteessa. Mä nyt en tiedä, oiskohan se toi rakennus, kun mä en. No tuolla on aita tuolla eessä päin. What? Mutta tuo. Se ei oo toi, se oli toisella puolella tietä, kun toi hemmetin pallon juttu. Oisko se ollut. Hetkinen. Tuo tossa ei. Elkä oikeesti. Oikein on zombi. Okei, joo, painetaan tästä tieltä. Tää on niin rasittavaa, kun ei näe. Joo, me menen tieltä pois, mutta vähän ei toi näkyvyys. Joo. Tossa on toi kirkko. Melkein olisin voinut lyö vetoa, että se olisi ollut ennen tätä kirkkoa, mutta olisikohan se mukaisesti ollut sen jälkeen. Mutta siellä on ainakin joku kivimuuri ja samoin kaupan näköinen rakennus. Ai täällä päin? Juu, siellä edes. Okei, no ehkä se on sitten täällä. Mä tosiaan oon käynyt kahdessa marketissa, niin en muista kumpi oli kumpi. Tää ärsyttää, kun me ei voi juosta yhtään. Tää mennä yhtään kovempaa kuin toi kyykky. Onko se niinku tän kirkon jälkeen vai ennen kirkkoa? Kirkon jälkeen. Joo, okei. Joo, joo, tossa se itseasiassa onkin, kyllä. Älä nyt karkaa kuitenkaan. En toki. Tää bloomi on vaan vähän niinku silmiin hivelevää, kun. Ei juu. Tässä on 20 metriä eroa jo. Okei, no mä jään tähän vähän aikaa postailla. No. No niin. Oikein on zombi. Okei. Pääsisköhän. Mahtuuks tästä välistä? Okei, se on niinku tossa. Pronevo. Tota, itseasiassa mennään. Ei perkele, toi kyllä. Pääsisköhän Pronesta tosta läpi? Väärä nappi. Ei toi kyllä tule niin läheltä, et mennään tota. No, venä tavo.
Se... Mitähän se tekee? Tuleeko se tästä vai ei? Minnehän toi nyt oikein on menossa? Periaatteessa tosta pääsi ihan sikana nopeammin, kun menee tosta. Mihin se katos? Siihen kun se olisi mennyt siitä läpi tänne. Se on ihan mahdollista, no aina välillä vähän glitsailee. Wow. Astelee vähän ääniä siellä. Hetkinen. Tuo mä kerran täältä puolelle. Ei hitto, eihän tästä pääse. Paska. Pitäisikö munkin tulla vaan prone? Eipähän ainakaan. Toi siis tässä pystyy rullailla tässä prones silleen, kun painaa guuta ei. Huomasin. Joo. Just siisti. Tuu äkkiin se tästä tosta. Joo, mä oon tässä sun vieressä itse asiassa. Joo. Mä oon proneemas just tänne ovelle päin. Nyt please verta. Mä tarviin verta. Tää on niinku... verta. Jep. Mä oon niin varma, että tässä on tyyli käynyt silleen, että joku on just käynyt luuttaa tän koko mesta. Vois laittaa oven kiin. Kautas. Hei, tossa on sulle Alice päkki. Ihan sika iso päkki. Laita vaan take Alice pack. Älä nyt sano, että on luutattu. Täällä on ainakin jotain kamaa. Mitäs tässä on? Mä otan nää safkat, kun mä tarviin. Tässä on kolaa vissi. Täälläkin on kolaa. Ei, tää on papui. Tässä on vähän kaikkea. No, mä otan tosta kolaa. Sitten mä itse asiassa joudun vähän syömään safkaa. Mulla syön tosta. Tässä on pandake. Papuja. Lisää. Ja sitten... No nyt mä sain vähän... 1911. Asun pistooli, joo. Aa, okei, se oli mäki. Otan bandaken tosta. Vettä tai soodaa oikeestaan. I need things. Ui, vittu, täällä on mappi! Nonne. Yeah! Oikein mä sitä, mä en ainakaan tarvi sitä. Siinä saatat tarvii ilman minne apu. Oi saakeli, tähän pystyy pistämään noutseja ja kaikkea. Siistii. Täällä tiskin takana zombi. Fuck, toivottavasti. No, meidän pitää pitää standi sit täällä, jos... Agrosko se? Kuulostaa sille, joo, tossahan tuo. Mä voin... Se glitsaa tiskin läpi. Mä sain ammuttuista, mutta se ei tainnut osua. Kuva. Hyvä. Se tulee toinenkin vissiin. Joo, no siellä on tota... Siellä takahuoneessa on kans kamaa sitten. Niin, minä uskoisin. Siellä on zombejakin. Okei. Okei. Ei, toi yhtä mä meinasin ampua sua. Mä en näe niin... Näen niin hyvin, sä kävelit just siinä. Olin napauttamassa. Okei, siellä on jo zombeja. Varas on sinussa. What? Mä oon heti smoken vahingossa. Perhan aamulla enää yksi. Joo, tuo etuovesta mie voin tappaa sen. Okei. Okay. Fuck. Mä menen kattoo, et oisko täällä mun pistoolia panoksi. Nyt ei kuole jo. Tossa on steel boltti, sen mä tarviin. Pandake ois ihan hyvä ottaa. No flashlight ei tarvii. Joo, tässä moke vähän hankaloittaa asioita. Älä nyt oo tommonen. Ei perhana! Siin... Sait sä sen loppu kudit. Tais tippuu. Nyt. Mulle se tulee lisää. Jep. Ja mulle loppu kudit. Nyt. Kuolee! Jep, mulla on kaksi panosta. Etuovasta tulee. Vit. Perkele, mä yritän kattoo, että oisko täällä jossain. Ei kaksi saatana! Joo, juostaako ja kovaa. Joo, vähän vitun nopee. No, Joukko suuntaan vaan. Ei vittu, tossa on aita, tosta pääs läpi. Mä menin takaovesta. Joo, mä oon täällä jossain. Vittu, mulla on kaksi panosta. Ei saatana. Mulla ei oo yhtään. Mä katon mihinkä, en mä näe edes mihinkä suuntaan ei, vaan menossa.
Mä bleedaan. Ei saakelee! Kaks panosta ja vittu 20 miljoonaa zombia. Nolla kuti. Yks trowi, mikähän tää on? Tää meidän... Sette ei menny ihan niin hyvin. Ei. Mun on pakko juosta joten... Pääseeköhän näistä niinku ikinä karkuun? En tii. Toivottavasti pääsee. Mennään kailkuudille, ei paljon biletetä. Mun seläs on zombeja. Sitten mulla oli yhdessä vaiheessa, mä tein silleen järkevästi, että mulla oli makarovi, missä oli ihan sikana panoksia. Mä pidin siitä niinku varaaseen, mut sit mä ajattelin... Mun takaa on neljä zombia, katoppa. Mä en edes tiedä, missä oot. Sä oot varmaan jossain ihan eri mestas kuin mä. No, mä varmaan kuolen kohta. Ei, siellä pääset ainakin karkuun, mutta siihen voi tulla ressaamme nyt, vai voiko tässä ressaa? Kyllä mun mielestä pystyy. Hyvä. Mun perässä ei taida olla yhtään zombia. No mulla on neljä. Vittu, mä en vaan tiedä yhtään missä sä oot. Sä vissiin aggroisit ne munkin zombit. Voi olla. Kuus tonni plaadi, enkä meillä oo pandakia. Missä hitossa sä oot? Tietäis niinku yhtään, sit kun mä en näe mitään ja voi saakeli. Niistä meni plaadiin. Mitä alkaa mennä sumuseksi? Joo, se on ollut semmoista meikäläisen settiä koko aika. Mä näkisin, mä yritän vaan skouttailla, että näkisinkö mä sit jossain. Mä oon nyt... Mä menin joku mettä. Okei. Okay. Kun mä en tiedä, mä oon nyt... Näet sä tota ihme... Sen... Yks zombi ei pysähtynyt. Näet sä sen Starisoborin sitä pallojuttua missä? En. Voi saakeli, sä oot sit jossain ihan eri suunnassa kuin mä. No samaa suuntaan me mentiin, me seurasin vähän matkaa sinua, mutta... No okei, okay, kun mä lähdin tässä vähän kääntyä toiseen nyt, kun mä yritin etsiä sua, voi hemmet... Nyt on sumusta. Paljon verta. 4 000. Hetkinen, sä taidat olla tuolla! Survivor Agility, mä näen sut 200 metriä! Sä tuut, mä tuun sua! Mie en näe. Mä en tiedä yhtään, mä vaan näen ton nimen. Sä oot jossain tuolla, ihan se 250 metriä. Itse jossain... Mihinköhän suuntaan menee? Mä en tiedä, mutta mä kyllä lähenen sua koko aika. Mä en tiedä, tullaanko me just vastakkain toisimme. No, yksi zombi enää perässä. Ja mä tuun sua vastaan vissiin. Tuu sinne pellolle päin. Mie on pellolla. 160 metriä. Nyt mieti pahin. Ei, mä pääsen. Toivottavasti zombi. Onko siinä yksi enää perässä vai monta? Nää mie kuolan. Nää hakkaa minun kaikki. Aaaaah! Mä tuun! Nää on plori miinus. 447. You are dead. Niin lähellä. Ei hemmetti, sä näyt tossa. Mä käyn kluuttaa sun kannat. Ilkimys. Jep. Vitsit, kun mä en nähnyt sua aiemmin. Mulla kyllä ois ollut varmaan panoksia jos. Ja mä en tiedä, onks tossa noit zombeittu. Mä kyllä en halua kuolla oikeesti. Missähän sun jatkaa? Jääks tää tähän You Are Dead ruutuun koko ajan vai? Paina siitä tota eskiin, sit me disconnect. Ja sitten abort, ja sitten painat siitä, kun se menee siihen pelaajavalintaruutuun, niin sitten painat siitä, että on ok jotain tai jotain vastaavaa. No, jos nyt sais vaikka jonkun aseen tässä alussa. Niin. Onneksi mulla ei ole yhtään mitään tavaraa. Niin. Mä käyn vaan hakemaan sun panoksia. Eikö se ei sulla ollut panoksia kaavissa? Ei saakeli. Mä otan sun safkat. Ainakin jotain saa siitä. Kunhan mä löytän sen sun ruumiin. Kuolit sä jotenkin puiden lähellä vai muistat sä yhtään? No. Juoksin mettästä just pois. Lolla. Kun mä näin tässä jossain sen suu... Siinä on talo jossain aika lähellä. Aika lähellä talo. Kun ei kuulu yhtään tota... What the hell? Mitä hittoa, tuolla on auto. No niin, me ajetaan. Mutta missä se on se sun ruumis? Mä haluun sieltä safkaa. Hei, nyt kuulu. Ehkä, ei. Siin kuuluu semmonen... ei perhosten, kun noiden kärpästen surina kuuluuko ruumiin lähellä. Mä en tiedä kuuluuko mä sen.
No missä se nyt on? Mulla oli yksi melkein. Ettei se ois kadonnu jo. Ei kyllä se kestää. Niin sit jääks siihen se ruumissakin vai joo. Mistä se tuo? Joo. Siinä on, se kestää tosi kauan se ruumis siinä maassa. Sen pystyy luuttaa jos sen näkee. Jos sen näkee! Mhm. Where be? I need your stuff. No mä menen tonne auton luokkaan. Jos mä vedän sinne eka kiikareille. Mä kyllä en kestä tätä hito tärinää, tää on vähän rasittua. Eikö mit... Ei se ollutkaan auto, se oli vaan puska. Tommoinen kasa puskaa, mikä näytti ihan autolta. Tässä mun tärinässä. Tätä näytti ihan autolta.